Tänään me ammutaan Suomen isoin raketti, mutta sitä ennen aloitetaan jollain pienellä. Wapau! Take cover, take cover! Se makso 30 senttiä. Ja muistakaa suojaus. Nää! Kuvasitko ton? Nää on mun lemppareita. Nää maksaa 6€ 6 kappaletta. Elikkä Eoson kappaleen, mutta nää on oikeesti tosi nättejä. Mä tykkään näistä. Take cover, take cover! Ne oli 10, eli 3€ kappale. Pikkuhiljaa nostaa ylemmäs ja kovempiin hintoihin. Oh! Se oli hyvä! Vörtti 3€. 9/10, ehdottomasti. Nää suomalaiset on 3€ kappale. Katsotaan kuin hyvin menee, let's go. Mutta ei oikeesti lähde tuuleen vastaan. Noista tykkään, noi on oikeesti hyviä mun mielestä. Ja mä aikoinaan ampun noista kädestäkin, mutta en suosittele sitä kenellekään. Älkää tehkö mitä mä oon tehnyt, vaan tehkää niinku mä sanonkaan. Sanon, että noi on birthday, ehdottomasti, ostakaa noita ensi vuonna. Tää on yksi mun hauskimmista, tai mun mielestä hauskimmista raketeista, mutta tää on myös yksi vaarallisimmista. Onko sun lasit päässä? On. Mulle ei oo vielä. Tää maksaa 5€. Saa nyt meidän vielä kauemmas. Kuulostaa ihan mun Excelltä. Toi on 10/10 aina. Toi on oikeesti hauska. Seuraavaksi 10€ ilotulitus. Let's go. Wow! Se oli vähän pienempi, mitä mä luulin. Se on yllättävän hyvä, 10€. 10/10, oli tosi hyvä. Mitä ihmettä, eikö ollutkin? Yeah. Muistakaa jopa uutena vuotena kiesottaa ja putsata teidän omat järkenne. Meillä on nämä kaksoset, mä en muista näiden nimiä. Mikä on näiden nimiä? Rubini ja Safiri. Ammutaan nyt toinen. Nämä maksaa 12,50 kappale, ihan sikakalliita. Toivotan tän se arvosi. Kaks kautta kymmenen, toi sikakallis, mut ei ollu sen arvonen. Voittaako tää Safiri? Oli muuten äänekäs, se vaikuu sellaista sikana. Kyllä se voitti sen Safirin, mutta 12,5€ aika rappii. Mä annan sille 6/10, aika hyvä arvosana. Seuraavaksi on 50 raketti. Tää oli oikeesti 46€. Mut ei kerrota kenekään. Sieltä tuli aplodiitkin. Ja sen padaa, kun oli 7/10. No, 7,5/10. Moro. Mikä se on teidän kallein pata? No, se on vähän liian kallis. Mä oon suunnitellut tätä videoa aika pitkään ja mä en tiennyt, että muut meistä on noin kallit raketti. Noin 500€, niin nyt tää videon nimi ei periaatteessa voisi olla Suomen isoin raketti, mutta se on silti. Ei kerrota kellekään. Ei sitä, että me ei tiedetty. Tai no, en mä oikeesti tiennytkään, ettei sillä. Tässä on kilosruutia, tää maksoi 100€.
tää on meidän toiseksi isoin ilotulite. Huhhuh, tän jälkeen uusi vuosi vasta alkaa, mutta seuraavaksi on 200 euron ilotulite, mutta ennen sitä on tää 100 euron ilotulite. Let's go. What the? Mennään kauemmas. Let's go! Se oli kyllä 10/10. Mie vaan antaa sun katsojille UV-pusu. Noniin, anna mun katsojille. Oikeesti. Anna vaan. Saanko oikeesti antaa? Anna vaan. Yeah. Tässä on meidän isoin raketti ja nyt vihdoin uuden vuoden kunniaksi ammutaan. Tämähän puskettiin meidän budjettiin, mutta se ei haittaa mitään. On kyllä aika lähellä. Vai mitä mieltä oot? No mä menen sen tässä. Joo, se. Kyllä mä menen sen kauemmas huomattavasti. Hyvää uutta vuotta! Let's go! Tässä on meidän ison raketti. Hyvää uutta vuotta! Siinä oli vuoden 2022 uusi vuosi. Ja mun kolme isoin tavoitetta ensi vuodelle on 100 000 YouTube-tilaa ja treenivideo PT Vatasen kanssa ja motivoida lisää ihmisiä saavuttamaan jotain, mitä ne on vielä saavuttanut elämässä. Uskokaa itteenne, voit saavuttaa ihan mitä vaan. Hyvää uutta vuotta!